Näin paljon Espanjassa asumisessa menee rahaa kuukaudessa. Isoin kuluerä on ehdottomasti sun vuokrakämppä, joka on noin 500-600 euroa kuukaudesta, riippuen vähän, että miten paljon sä haluat hifistellä siihen. Perusruokakauppa-ostoksiin täällä menee semmonen 450 viikossa, eli vajaa pari hunttia kuukaudessa, mikä on ainakin omaan ostoksiin huomattavasti edullisempi kuin Suomessa. Perusruoka saattaa olla jopa kolmasosan halvempaa kuin Suomessa. Ulkona syöminen on täällä ihan superhalpaa. Esimerkiksi viinilasi maksaa noin 2 euroa täällä. Ulkona syömisiin täällä voi mennä siis noin 100-150 euroa kuukaudessa. Liikkuminen on täällä ihan super edullista. Kaupunki tarjoaa ilmaiset bussikortit asukkaille. 10 minuutin Uber-matkan sä saat noin 5 eurolla. Puhelin, netti, parikymppiä kuussa. Harrastaminen on täällä ihan super halpaa. Esimerkiksi tunnin padelvuoro maksaa täällä noin 6 euroa, kun Suomessa saattaa olla jopa 40 euroa. Muihin aktiviteetteihin voi mennä noin pari hunttia kuukaudessa. Sä voit esimerkiksi käydä Gibraltarilla pyörähtää tai vuokrata auto lähteä kiipeen vuoria. Täällä on todella paljon ohjelmaa edullisesti. Eli yhteensä kulut kuukaudessa täällä Fuengirolassa on noin plus miinus tonni, mikä on aika paljon edullisempi kuin Suomessa.